Video. Vilkuta kameralla. Hymyillä. No. Hyvä. Pitkän odotuksen jälkeen olemme vihdoin päässeet rinteeseen. On kyllä maisemat. On maisemat. Hetki kesti. Nyt ollaan täällä. Lasketaan ja naatitaan. Ensimmäinen laskupäivä. Ollaan päästy tänne Alpeille. Ja no, vähän lähti silleen liikkeelle, että ollaan ollut jonossa koko päivä. Ja nyt ollaan 2 tuntia oltu täällä ja päästiin vihdoin melkein huipulle. Mutta kyllä tää tässä lähtee pikkuhiljaa liikkeelle. Joo, vähän huono hissitilanne tänään. On aika paljon hissejä kiinni ja ei päästä huipulle saakka, niin lunta tullut ja lumivyöryvaroitus 4. Niin. Joo. Vähän on turistejakin, kuten näkyy varmaan taustalla, niin noita sitten saa olla ihan tappituntumalla tuolla Kondoolissa noitten kanssa. Äskenkin tuli suksi perseeseen, en tiedä huomasitko, mutta ei se mitään. Tällä mennään. Ainakin komeat on maisemat. Komeet on maisemat nimenomaan ja niitä takia tänne tultiinkin. Mutta se on näin. No morjesta. Lunta riittää. Terve! Hello YouTube! Sataa lunta. Aika paljon sataa lunta. Vähän huomioon. Tuolla aika näti. Niin jo. Seinät. Mutta tuossa kamerassa varmaan näyttäisi noita vuoria. Tää näyttää nyt vaan rukalta. Niin näyttää. Täällä on vaan hissiä lunta. Jep. Lunta on niin paljon, että tänne kun kaatuu, niin yleensä ei pääse. Silloin otetaan lauttaa pois. Tää on se motivaatiomonttu. Tuli tuolta. Näkyvyys oli sen verran huono, että vedin suoraan tämmöstä kumpuun päin, ei edes huomannut sitä. Mutta se oli pehmeä. Ja jättä. Tuiskuttaa. Tuiskuttaa. Eikä näe mitään muuta. Joo. Nyt on puutarikkelit parhaimmillaan. Come on. Eikä ajattelin laskea tonne. Ei jumalauta. Tänne vaan! Tuolta olisi pitänyt tulla. Eikä ajattelin mennä offariin. Kallealta. Kiitos mennä purota joki. Nyt se on jumistunut. Kattokaa sitä. Epätoivoisesti rämpäi siinä. Eteenpäin! Sano mummo lumessa!
Oliko hyvä toffari? Tuli pieni omien kykyjen virhearvioita tossa noin. Näytti, että joku muukin oli mennyt siitä. Sitä jarruttanut, mutta mä ajattelin, että kyllä tossa voi mennä. Sitten huomasin, että on pieni puro suoraan, mutta koska suoraan siihen piti jarruttaa. Kun mä olin jarruttanut, huomasin, että ei mitään mahdollisuutta tulla pois. Ei niinku mitään. Niinku, lumi oli niinku munissa asti. Ja sit jos vähänkin yritti liikkua, niin meni vaan syömään. Meinas tulla paniikki, että ei vittu, että täältä pääse millään pois. Mut sit mä keksin, että mä menen mun laudan päälle. Ja sitten mä olin tuolla hangessa näin. Makasin tuon päällä. Puolin jaloilla ja käsillä. Surfin tuon lumen päällä, niin pääsin jotenkin eteenpäin, mutta kyllä siinä hetken mietin, että tässä ollaan pari tuntia, mutta kyllä sitä alkaa liikkumaan. Kyllä mä oon kokematon täällä Alpeella ja tämmöisiä lumimääriä, niin nyt mä tonkin tiedän. Oli oikeesti niinku 2 metriä lunta. Et jos olisin tullut tuolta koalvauhilla ja uponut vaan tuolla lumeen ja olla pää väärinpäin tuolla, niin olisin vittu kuollut. Olisin varmaan, no ei kuollut, mutta mä en tommoseen kuole, mutta siis niinku hukkunut melkein. Melkein hukkunut. Ikinä ei noin paljon lunta. Eri asia kuin kuolema, hukkuu ja kuolee. No joo, niin totta. Mutta ei tässä nyt enää pää enää toimi. Semmonen hiki on päällä ja Vähän huile. Mennään. Hyvä. Mennään kaljalle. Kyllä lunta tulee, se on kiva. Niin tulee. Se oli hyvät offarit. Oh! Ei oh my days. Tuossa oli pahat kivet. No hei, kato mun suksia, tuliks jälkeen? En mä tästä näe. No, katsotaan alhaalla. Vähän semmoista silppua tullut. Eikä oo. Mitä silppua? Mitä vittun silppua? First boyfriend, Simon. I thought he was the coolest guy ever. He smelled like a car, he could ollie on a skateboard, and he had the most amazing collection of Hard Rock Cafe t-shirts. We spent the whole summer madly in love. Tell me more. Tell me more. Like, did he have a car? Ollaan päästy Sveitsiin. Me ollaan täällä Samnaunissa. Kuten näkyy, lunta riittää jälleen ja vuoria. Hienot on maisemat. Tää on paha kun ei näe korkeuseroja. Niin tulee laskettua välillä tasaiselle ja sitten jää jumiin ja käy hassusti. Joutuu noita jokeen sauvoja vähän lainaille tossa ja petkii itsensä eteenpäin, mutta ainakin on kaunit maisemat ja lunta riittää. Lunta riittää ja mitäpä tässä muuta höpisemään. Se on just näin. On kyllä aika harvinaista, että täällä on näin paljon lunta. Joo. Oh. Kerran mulla on ollut 10 vuotta. Tää on toinen. Niin sähän tiedät. Tää on Meksiko vai päällä? Meksikofiltteri. Ei vastauko. Ei päästä tauolla.
Herkkuleipä. Niin jo. Ai. Ollaan nyt täällä Miljonäärikylässä. Täällä on raha haisee ja sitä rattaa. Kaikkea on kaunista. Se hieno hotelli. Niin jo. Mikä tän keskuksen nimi on? Kylä vai kaupungin? Niin, kylä. Iskil. Lukee tossa. Iskilikylä. Täällä on tämmönen kunnon tunneli liukuportailla, että pääsee hissiin. Aika jännä. Leuvutaanko tänne hissiin? Hello YouTube. Tää räkäänen asti. Tulee vai? Älä keskity siihen. Keskity siellä positiivisesti. Katsotaan maisemaa. Mä katoin sitä, mutta se on räkänen nenä oli siihen ees. Onneksi mä voin keskittyä tuohon hienoon maisemaan. On kyllä beautiful. On beautiful. Viimeinen päivä Alpeilla ja nyt alkaa aurinkokin vähän paistamaan täällä ja vähän on plussa keliä tässä puskee päällä. Vähän on raskaampaa lunta tässä näin, mutta ei se mitään. Oho, nyt mentiin mukkalis-makkalis. Go for the backflip! Backflip! Yeah. Yes, yes! Tervetuloa uusien makunautuntien pariin. Nyt mulla on peuran makkaraa ja sulla on Vuojuusta keitto. vuojuusta keitto, kyllä. Nyt on offaria. Nyt meinaa on. Nyt kun mulla on tää iPhone 17 Pro, niin voin tällä vähän kuvailla jokkea, kun se vetää tuolla. Siellä se vetää. Hirveitä kyytiä tulee. Kertaa kaikki. Kaunis, kostea ja lämmin. Se on jotain muutakin vielä kaunis, kostea ja lämmin. Jep. Esimerkiksi